tää on nyt niinku tuplavippi opetusvideo. Eli joo, kun sä saat vipin, niin aluksi kannattaa opetella pyörittää tosi nopeeta. Ja sitten esim. Kannattaa aloittaa silleen, että tekee vaikka tällä, että tässä sit tällä. Ja sitten kun sen osaa hyviä tälleen, niin sitten voi alkaa harjoittelemaan jostain niinku hyllyjen päälle tai tällaista. Se on hyvä alkaa semmosia aluksi opettelemaan ja sitten kun osaa siihen kunnon, niin sit kannattaa alkaa opettelemaan ditseistä ja loppujen lopuksi flatit. Niin mä näytän tässä nyt muuta tuppat. Eli tossa on tommonen pikku NS-kumpula, niin mä heitän nyt siitä auki. Joo, ja sitten mä heitän tässä vielä flatit tuppat, niin eiköhän siisistä oo. Ei oo mikään kauhean pitkä opetusvideo, mut ei oo mikään hyvä, niin flatit sitä tuppat. Ja sitten kun osaa pitää tuplat hyvin, niin sitten voi alkaa harjoittelemaan kaikkia tupla, downside, sataset tuplia, kolmoset tuplia ja tälleen. Ja sit kannattaa muuten vielä opetella catchaa tuplat jostain, sanotaan vaikka ditsestä tälleen. Sitten loppujen lopuksi flatiltäkin. Ei se mikään kauhean vaikeeta. Joo, kiitti kun katsoitte. Subatkaa ja tykätkää ja kommatkaa ja jakakaa.